Jaha, ja hyvää iltaa. En tiedä kuuletteko, mutta yläkerrassa raikaa tekno, joten on jälleen aika uuden pahvipallihaastattelun. Ja Nick Cage, tervetuloa. Joo, kiitos vaan oikein paljon, että pääsin Sinä oletkin tänne. oikein mielenkiintoinen vieras tässä ohjelmassa sen takia, että sinun listaltasi löytyy ihan laadukkaitakin elokuvia. Kuten esimerkiksi Face Off, missä oli ihan mielenkiintoinen idea ja toteutuskin kaikin puolin hyvä. Sen jälkeen sinun tasosi vaan on sattunut laskemaan kuin lehmän häntä. Oletko itse samaa mieltä? Kullimelli. Niin, mutta mikä on tuo vinkumisääni, mikä sinusta pääsee? Joo, ei kun se on ihan tällainen henkilökohtainen juttu, vaan yhdestä taudista johtuu, että mä osaan tällä lailla vinkua nenän kautta. Mä teen näin oikeesti kaikissa rooleissakin, mutta jostakin syystä ne aina leikkaa ne pois. Joo, no voisiko vaikka esimerkiksi lopettaa sen, kun se on aika häiritsevä tekijä. En yhtään ihmettele, että se on leikattu pois. Joo, teepä niin. Mikä se on? Niin, sittenhän sinä voitit miespääosa Oscarin käsittääkseni elokuvasta Leaving Las Vegas, joka oli herkkä rakkaustarina itsemurhaavan juoppohullun ja prostituoidun välillä. Onko se sinun mielestäsi urasi kulminaatio? Piste. Tähtäsitkö sillä roolisuorituksella jo Oscariin? No en mä nyt mihinkään valmistautunut sinällään, siis en mä edes tiedä mitä mä tein. Mä olin ihan kännissä koko ajan. Kakkaa tuolla, kakkaa. Mutta se varsinainen syy, miksi sinä olet tässä täällä nyt tällä hetkellä on ehkä kuitenkin kaikkein eniten nämä sinun ihan uusimmat rimanalituksesi, niin kuin Wickerman, joka raiskaa aika tehokkaasti yhden britannialaisen elokuvan kulmakivistä, eli saman nimisen hienon elokuvan vuodelta 1977. Hyvä pyllyreikä. Siinähän sinä, niin kun se elokuvahan periaatteessa rinnastaa niin kun kahden eri kulttuurin yhteen törmäyksen hienommin kuin mikään muu. Se kertoo vanhan pakanayhteisön ja nykyisen modernin niin kuin tavallaan auktoriteetin kohtaamisesta ja niin kuin sellaista kissa- ja hiirileikistä, psykologisesta pelistä. Mutta tämä sinun versiosi ihan lähinnä kertoo sinusta, joka juokset ympäri metsiä, lyöt naisia karhupuvussa ja pakenet tietokoneella tehtyjä mehiläisiä. Eli niin kuin, mitäs mieltä sinä itse oikein olet tästä projektista? Ei siis no enhän minä mitään, siis minähän nyt vaan tykkäsin juoksenella siellä metsässä ja ohjaaja sitten laittoi mehiläiset sinne, teki minun perääni ja minä nyt yleensäkin vaan lyön jokaista naista, joka vastaan tulee, joten ne nyt vaan kuvasi minua ja sitten se vaan teki sinne kaikkia, kuvasi muita näyttelijöitä ja teki sinne jotain tietokonemehiläisiä ja muuta sellaista ja sitten siitä tuli leffa, mutta koska se ei ole saanut sitä myytyä, niin sitten se raiskasi sen, anteeksi, siis otti mallia, siis otti esimerkkiä siitä klassikosta Wickermanista ja laittoi sen loppukohtauksen sinne ihan vaan vittuillessaan niin kuin koko maailmalle suorastaan. Niin. Että sikäli. Ja sitten on tietysti tämä sinun aivan uusin salaliittoteoria pökäleesi nimeltä Knowing. Onko sillä nyt joku suomenkielinenkin nimi? Onko se joku tieto tai tietämys tai mikä lie? Sitä minulla ei ole valitettavasti ollut kunnia nähdä, mutta kaikki, jotka sen ovat nähneet, ovat sanoneet, että se on ihan samanlaista paskaa kuin esimerkiksi tuo Wickermankin. Eli no kerrohan nyt ihan rehellisesti, Nick, että ajatteletko sinä nykyään enää ollenkaan, että mitä sinä teet? No ajatteletko itse? No kyllä, minä nyt pyrin ajattelemaan. Ajattelenko minä? Ei se ehkä siltä aina vaikutakaan. Se on se Mutta kysymys. et nyt kuitenkaan vastannut tähän minun kysymykseen. Niin no en minä mitään ikinä ajattele, ei nyt turhaa ajatuksia. No ei siitä sen enemmän. Kuitenkin ehkä viimeinen niitti, että sain sinut tähän ohjelmaan, tai halusin nimenomaan sinut tähän ohjelmaan, on se eräs mainos, johon satuin törmäämään YouTubessa, jossa tällainen japanilainen mainos. Haluaisinkin, katsotaan se nyt yhdessä. What? Triplets!
El Gordo. Twins! Twins! Triplets! Twins triplets! Kolas Kesimason, Attari Koteroi. No niin, nyt sellainen tapaus. Voisitko nyt sitten ystävällisesti kertoa sekä minulle että katsojille, että ensinnäkin mitä vittua ja toiseksi mitä siinä yleensäkään edes mainostetaan? Minua! Minua mainostetaan siinä. Minä tykkään mainostaa vaan itseäni, koska olen hyvä tyyppi. Japanilaiset eivät vielä tiedä Nicolas Cagein ihanuutta, mutta kohta ne tietävät. No, kiitos joka tapauksessa oikein paljon vierailustasi, Nicolas Cage. Ja herra Oscar voittaja. Joo, oli oikein kiva käydä täällä sinun kakkaisessa makkarissa. Oikein oli hauskaa pölypilvien kanssa kerääntyä täällä oikein. Hyi vittu, mikä tuokin on tuolla. No niin, joo, kiitos ja hei kiitos. Joo. Ja sinne poistuu sitten Nicolas Cage. Voittajana, voittoisena sankarinako hän täältä lähtee, vaiko itsensä nöyryttäneenä palikkana. Se jää meille nyt ikuiseksi arvoitukseksi, kenties tai jokaisen katsojan itsensä pääteltäväksi. Ei ole helppoa. Minähän sanoin jo kerran. Ei ole helppoa. YouTubessa on tilaa vain yhdelle mielipuolelle. Sepä varmasti painaa myöskin meidän tämän iltaista päätähteämme, joka on ehkä hieman oman mainensa sokaisema, ehkä oman kuuluisuutensa turmelema, ehkä jollakin lailla jopa omasta itsestään vieraantunut ihminen. Jos häntä nyt yleensä voi edes ihmiseksi sanoa, hän kun on kuitenkin violetti papukaija. Aiotko sinä ampua minua sinun pyssylläsi? Siitä jää meille kysymys, että Se oli ensimmäinen varoitus. eri lailla. Sinulle jotain paljon pahempaa. Samat kenties virheet, eikä myös samat hyvät asiat kuin tämänkertainen vieraamme. Sitä me emme varmasti ikinä saa tietää. Mitäs helvettiä siellä? Mitäs siellä nyt oikein? Voi Nicolas Cage parkaa. Minä tunsin hänet, Horatio. Äärettömän pökkölö, vähän liiankin leikillinen mies. Hän meitä kaikkia ärsytti sen 1000 kertaa. Ja nyt? Kuinka kuvitustani kauhistaa? Mieltäni oikein kääntää. Perseessä on pullo nyt. Missä ovat sinun kompasi, sinun kujeesi, sinun laulusi, sinun säkenevät kokkapuheesi, jotka saivat myötähäpeän virtaamaan halki kansan kuin sika-influenssan konsanaan. Ja nyt, eikö yhtäkään kompaa ole jäljellä, pilkkaamaan sinun omaa irvikuvasi? No ei vissiin.